Terve. Tulis miten aloin YouTubettamaan 3. ja viimeinen video lopetan videoiden tehon kokonaan, niin kun ei pysty editoimaan niitä kunnolla ja sitten no liian pientä tekstiä etten meinaa nähdä. Mutta siis mä oon vuonna 99 syntynyt, joten olen 24-vuotias ja ensi kuussa 25 ja aloitin YouTuben 2013 joulukuun kahdeskymmenes joulukuuta. Ja sit vähän miten mulla menee tällä hetkellä on, että olen pyörätuolissa ollut kohta 3 vuotta vai 4. Mutta nuorempana kävelen siinä noin 6-vuotiaasta tuohon 21 vai 22 ikävuoteen asti. Ja
oli ja mopo, mautot ja kaikki nää, mutta meni kortti sit pois, kun en täyttänyt enää R1 ja ajo on se jonkinlainen laki vai mikä, mutta sen menettiin jotain liikun taksilla tai ystävien kyydillä, jos pystyin menemään normihenkilöauton kyytiin ja niin ja tää on nyt kai kolmas vai neljäs asunto, missä asun. Kai en ole ihan varma, mutta hällä väliä. Mutta tosiaan mä lopetan videoiden teon, mutta sitten mä kuvailen kyllä vielä noita live-riimejä YouTuben puolelle tai Twitchin puolelle. Et se on sen ajan murheja. Niin. Mutta. Joo. Mutta. Joo. No. Kiitos, että olet katsellut videoitani. Siitä asti, kun aloin tekemään videoita. Ja laita kommenttia, jos on muista. Meikäläisen. Jees. Tässä taisi olla kaikki. Ja niin. Piti lopettaa kyseinen kanava jo 2019, mutta no tuleepa tehtyä nyt. No.
Kiitos. Juu. Hei.